Eli nosturi pystyttäminen, eli petaus, niin sanotusti. Kaivannot, kaikki tämmöiset. Mulla nyt enin osa on noita henkilönostimen pystytyskuvia, mitä kaivelin tuolta. Mutta pari löytyy nosturistakin. Isoja nostureitahan meillä ei oo. Eli tämmöisiä aika pieniä nostureita, niin katsotaanpa tästä. Ensinhän me totta kai aloitetaan näillä kaatokuvilla. Yleensä nämä kaatumiset johtuu niinkö maaperän pettämisestä. Tai sitten ei ole tukijalkoja ajettu. Sekin on ihan vaan inhimillinen virhe, jos on väsynyt ja kaikkia. Ja meet vaan jatkaa jonkun työtä tai tämmöstä, niin aina pitäisi varmistaa kaikki. Ja sitten on näissä isommissa nostureissa on semmonen homma, että kun jätät toiselta puolen jalat sisään ja sulla on paljon painoa takana, vastapainoja, niin se menee selälleenkin. Ei oo kauaa, kun tässä viimeksi kaatui tässä ihan lähistöllä iso nosturi. Siinäkin vissiin maaperä oli kaivettu vasta auki ja täytetty. Siellä oli vissiin joku vesikuoppa siellä syönyt maan pois. Ja siihen se pötkähti. Onneksi ei käynyt niinkö henkilövahinkoja, että vehkeitähän saa rahalla uusia. Mutta muistakaa aina, kun menette työmaalle, niin tillaajan pitäisi tietää, onko maaperän alla jotain, kaivoja varsinkin. Ja sitten noissa vanhemmissa paikoissa, niin öljysäiliöt, kaikki ne on vaan veetty asfaltti päälle. Niistä ei ole monella tietoa. Mutta joo, tämmösiä hommia, ja muistakaa täyttää pystytyspöytäkirja, että se on tärkeä homma, että se on täytetty ja vakuutus sitten korvaa, jos siinä jotain tapahtuu, joka ei ole niinkö tahallisesti tehty niin sanotusti, ohitettu rajoja sun muita. No uusilla nostureillahan nyt ei, sehän pitää semmoista ääntä, että niillä ei pysty ohittamaan, ne menee niin hittaaksi ja kaikkea. Jos ei niitä ole ohitettu, niitä ohituksen juttuja, niin no kumminkin. No niin, pettaamista. Tämä on semmonen, tämä henkilönostinta Palfinger P480. Tää nousee 48 metriä. Ja se ei paina kuin 18 tonnia. Eli kurottajan verran. Tässä on samassa se varjopeissi, mikä on nostureissa. Eli se laskee joka jalalle ja kääntökehälle nostoarvot. Eli se ei anna kääntää edes sinne, missä sulla on nollajalat tai pikkusen ulkona. Mutta tämän on joutunut laittaa aika monen pahaan paikkaan tämän nosturin. Aina kun nurmikollekin pistetään, niin aina isommat lätkät sinne. Tai niin kuin tämäkin on ollut metäsä. Ja se on tosi epätasainen. Jalan alaosat ei ole kiinni 6 mm pulteilla, niin ne pitää olla melko suorassa aina, että ne ei pamaha irti ja tämmöstä. Niin tuonne metikkoon ja tämmösiin, niin aina koittaa saada puilla ne suoriksi. Ja aina noston puolelle enemmän puita. Ja sitten kun mennään mäkkeen, niin aina niin poikittain puut sillä, että se suoristuu. Ja nämä on sitten nämä voimalinjatyömaat. Nämä on, talvella ne on parempia, mutta silloinkin niin pitää kyllä tietää, että suo on jäässä tai tiet ja kaikki nämä. Ja kunnon tuenta, aluslevyt. Siellä on yleensä semmoisia rautalevyjä ja kaikkia, että
Ei muuta kuin sanoa niille, että viekää sinne alle, että minä en tuonne voi ajaa enkä laittaa konetta pystyyn muuten. Tässä on yksi semmonen esimerkki. On jyrkkä mäki, kone pitää saada ylös ja tämmöstä, niin koittaa saada mahdollisimman suoraksi nuo aluslevyt ja aina poikittain mäkiä vasten, ettei ne lähde niin helposti luistaa ainakaan. Ja tässäkin niin 13 kerroksesta vaihdettiin ikkuna. Toisella puolella ihan minijalat ja tuommoinen mäki. Kyllä se rupeaa pikkusen niin jännittää, että pysyykö se kone paikalla, että sieviä liikkeitä. Sitten on just näitä tosi ahtaita, jossa menee vaan tie. Sitä ei ole ajateltu, että nosturi pitäisi saada jalat siihen. Ne jalat on sitten tuolla ojissa ja kaikissa, niin ei muuta kuin hirveänä puita. Sitten päästään näihin kaivosysteemeihin, että niin normikaivo, jossa ei ole mitään semmoista allasta alla, niin kyllä siihenkin saa jättää väliä, riippuen nosturista tietenkin kuin iso on. Mutta jos metri jättää, niin se on ihan hyvä ja isot aluslevyt siihen. Tillaajan pitää tietää, että missä niitä on ja näin. Tässäkin on just hyvä kuva. Siellä on kaivoja. Sitten siellä on noita betonikansia. Siellä on toinenkin nosturi, jossa on kaivo tuolla lähellä. Niin sillä on just metri päähän. Ja sitten jos on isoja sadevesikaivoja, isoja putkia tuolla maa alla, niin ei mielellään siihen linjaan laiteta jalkoja. Senhän näkee kaivosta kaivolle, että missä se menee. Sitten jos on sora laitettu justissa hiekan päälle, niin kyllä se pitäisi yleensä lätkätä ja tällä, että kyllä se jalka painuu. Ja jos ette ole varmoja, että mitä siellä on tehty näin, niin voi painaa nosturin yhdellä jalalla sinne 20 tonnia painua. Ja jos se sinne painuu, niin ei muuta kuin isompaa puuta ja lätkää siihen. Monessa paikassa on just pitänyt sanoa, että en minä voi tuonne ajaa, että tuossa on vaan tien kohta. Mä en saa jalkoja ulos. Ja tuossa on kaivanto, joka on aivan mälliä täynnä. Ja mun pitää saada jalat tuonne kunnolla ja nosturi kunnolla pystyy ja varmistaa, että se pysyykin pystyssä. Että sen verran kauas ottaa kaivannosta. Siinähän on, että kuinka syvää se on. Ja se 45 asteen kuluma siinä kaivannon reunassa, niin sen verran pitäisi ottaa konetta siitä kaivannosta irti, mitä se on syvää. Eli jos olisi metri syvä kaivanto, 45 astetta kuluma, mitä niissä ei yleensä ole ees, ja siitä sitten metri niin kauemmas jalka. Mutta joo, niin kuin täällä yhdellä työmaalla, niin siitä oli tieto, se oli louhittu tuo, minne nostelin nuo sadevesikaivot, niin se oli tieto, että siellä on kallio alla ja siinä on murske ja se on lätkätty. Eli ei painunut jalka, vaikka siihen tuli melko kova paine. Ja sitten voin tästä varjopaseesta sanoa, että kun se antaa jalan päältä nostaa paljon enemmän mitä sivulta tai takkaa. Se laskee just sen jalan päälle. Eli sulla nousee se oikeastaan se takajalka aina niin noston vastakkailta puolelta, jos rajoilla mennään. Eli paineet menee nollaan. Sitten kun nostetaan tuolta kaukaa jalan päältä, se pitää tuoda lähelle, jos meinaat toisen jalan päälle saada ja vie kauemmas. Koska se aina piippaa sitten tuossa, että se pitää aina miettiä. No se vähän ahas paikka tämä.
Pienissäkin nostureissa, no meillä on riittänyt nuo komposiittilätkät metri kertaa metri. Ja isommissakin, jos on hyvä työmaa, niin riittää tuo metri kertaa metri ja tämmöstä. Mutta jos tulee tämmöisiä paikkoja niin kuin sataman laiturilla, niin aina rautalätkät, isot, paksut, ne ei väänny eikä anna periksi. Monesti joutuu menemään ahtaisiin paikkoihin, niin sinnekin hyvät lätkät, vaikka olisi sisällä betonilla, ettei se lohkia, alakia, ei tule rakenteellisia vaurioita halleihin ja tämmöisiin. Niin sitten aina ottaa huomioon, että sulla mahtuu kääntyy se kone, peräpuntti, kaikki tämmöiset. Nämä tuulivoimatyömaat, näissä on niitä isoja koneita ja isoja lätkiä ja nuo pohjat kyllä tehdään ihan kunnolla. Että sielläkin on otettu hyvin huomioon just tuo lätkän koko ja koneen koko ja tämmöiset. Niin ja näistä nosturisiirroista niin työmaalla, niin helpoin on justiinsa, että kaikki painot on päällä. Puomi sinne ulos ja siirrät sen verran mitä tarvii. Jalat mielellään ulkona, jos pystyy. Että se on sitten, jos se vähän keikuttaa, niin se ottaa niihin sitten ensimmäisenä. Sitten just näillä isommilla koneilla, niin siinä on jo niin paljon vastapainoja ja tämmöistä, että se pitää vähän miettiä, että miten laittaa koneen. Mutta niitä ei voi jättää niin taaksepäin. Että ne pitää laskea petille. Joko ajat sitten puomin tai puotat ne siihen ja siirrät tai sitten puomi taaksepäin. No, mutta niissä on eri versioita, ne riippuu aina koneista ja näin. Niistä isoista koneista en tosiaan tiedä, mutta noin minä olen tehnyt ja aina se on siirtynyt. Ja sitten justiinsa, että pikkusen aina liikettäkö käännetään renkaita, että sieltä menee kyllä ohjaussylinterit ja kaikki paskaksi, jos tuomilla painoilla ruvetaan vääntää väkisin. Semmosia hommia, mutta eihän tuossa varmasti tullut kaikki, eikä varmaan muistakaan, koska sen sitten aina työmaalla huomaa, että mitä piti ottaa huomioon ja näin. Mutta varmasti ison koneen kuljettajas voisi kommentoida tuonne kans noita ohjeita vähän ja no kaikki, mitä mulla jäi nyt tähän hetkeen sanomatta, että joo. Mutta siinä on tommonen perusasiat. Sittenhän ne opitaan itse kaikki nämä. Ihan maalaisjärjelläkin pärjää. Että eihän nyt kukaan lähde mihinkään savipaskaa ajamaan ja laittaa nosturia pystyyn tai sitten laittaa johonkin kaivon päälle jalkaa. Mutta joo, kumminkin. Mutta sitten kun ajaa just nosturia näin niin, ja näitä varjopaseja ja kaikkia käyttää ja totta kai asiakas ottaa just sen koneen, millä se onnistuu just, että se on halapa. Mutta meilläkin on niinkö sillä aikaa aina jollakin käydä kattoo se työmaa niinkö ennen, ettei tuu sitten yllätyksiä. Että mennään vaan. Noissa isoissa virmoissa on se vähän vikaa, että ne soittaa, että joo tullaan ja ei kukaan tiedä oikeastaan mistään mitään. Ja semmosia. Minäpä en noista isoista virmoista sen enempää puhu. Mutta ei siinä mitään. Kyselkää, katellaan. Jos on jotain, mitä on mielen päällä, niin katsotaan, miten siihen voi vastata.